työssäni olin työpisteeni vastuuhenkilö, joka vastasi työstä ja miten se toteutettiin. Kuitenkin työtehtäviä joskus esitettiin työparilleni, joka oli mies. Kuuntelin sivusta ja koin kahtiajakoisia tuntemuksia. Toisaalta olin tyytyväinen, että minut koettiin näin naisena. Eihän naiset ymmärrä mitään teknisistä asioista. Toisaalta koin tulleeni syrjityksi naisena. Olin kuitenkin kiitollinen työtovereilleni, että he hyväksyivät minut tasaveroisena työryhmän jäsenenä. Ilmeisesti ryhmämme oli vuosikymmenten kuluessa hitsautunut niin yhteneväksi, että tällainen pikkuasia, kuten sukupuolen muuttuminen, ei vaikuttanut asiaan.